vielä lisää lasia, siis semmoinen siihen kerrokseen, kuten kerään tuota väriä. No. Mikä mä en oikein kovin paljon pois apua sitä hyödyntää. Ei mitään, katselen sujuvasti. Tähänkin kerrokseen olisi tietysti moni ottaa väriä, että esimerkiksi voisi ottaa kahta eri kerroksia erilaisia väriä, niin saa sitten vähän siihen vaihtelua. Mä tein tästä sellaisen suhteellisen paksun ja aika kylmäksi lähtiessä. Se on sitten tukeva, kun mä otan tätä väriä. Maria sanoi, että postia tehdään vähän niin kuin erilaisia, riippuen siitä käyttää. Joo. Pitäis nää olla jostain tietystä puusta tehtyä. Nää on yleensä leppää.
haluaisin vähän lisää ilmaa. Seuraavaan kerrokseen otetaan lasini. Värikuviot jää sinne sitten lasikerrosten väliin. Ja nythän me ei tiedetä, minkä näköinen se on se kuvio tuolta sisäpuolelta. Nimittäin tuo toinen puoli on se, mikä tulee, se tehdään lautani. Mm. Kun se avautuu ikään kuin näin, ja, niin se on sisäpuoli jää ulkopuolelle. Tämä jää sinne alapuolelle. He's been blowing for 40 years. Okay. He's really experienced. Yes. I think it's time for coffee. Would you like to have? Yes, please. Yes, if sure. It's possible. Yeah, of course. Everything is possible. I just bought cookies and something Puhalletaan, niin se ilma tykkää mennä totta kai sinne kuuminta, missä on vähiten vastustettu. Sen takia mä vähän niin kuin viirennän tätä pohjaa, että eskon tällä paineilmalla ja sitten samaten kun mä puhasin tuohon kuuppaan, niin ei päästä tuo pohja voi venymään on paljon. Varo, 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 varo
Siinä elää vielä. Pop, plop. Äsken siitä kävi sellainen lupsahtami. Isoon pyttyyn, missä on mitä muitakin pitää. Siihen. Just siihen. Marja. Joo. Tuokko mulle sakset, mä saatan sulle. Mulla on vähän huono sitten tässä varustelussa. Eikö sinä ollut ne pikkuset? On sen tiedä, jos. On. Eikö ne ole tuolla? The rim, because sometimes the jack sleeps on dirt on the edge, and that's why it has to be cut. It's going to be quite interesting. Seuraavasta on reuna. Ja siitä tulee suora. Tai sitten jos siitä on jäänyt, niin sinne on jäänyt, koska tein noilla saksilla sen ratkaisupohjan siihen, niin sitä voi jäädä, jos se saa jäädä sen pois. Täytyy vain arvioida, että milloin se on sopiva lähtö, niin saa nähdä sitten, jos ei se ole, niin täytyy lähteä vissiin.
Hieno se jännitti. Hieno. Ihan siisti. On.